suippa, se on Lekuster taas kamera edessä ja nyt olisi ensimmäisen testivideon vuoro. Niin kuin tuossa aloituksesta niin näette, niin kyseessä olisi tämmönen herkku kuin loukoumi. Mä en siis tee yhtään millainen herkku tää oikein on, kun äitini oli tossa jo jonkin aikaa takaperin tuolla Kreikassa lomalla. Ja minä ja avokin saatiin heiltä pari tuliaista ja tää oli toinen niistä. Ja itse asiassa tää on ihan mielenkiintoista, en ole koskaan niinku toi maistanut, mitä mä nyt tässä luen, niin tää on joku perinteinen kreikkalainen herkku, jota kreikkalaiset kotivaimut tarjoavat niinku vieraille tai vastaavaa. Tässä lukee, että hunajaa ja mikä toi blackberry mahtaa, onko se joku? Mikä toi Maria on? Kertokaa mulle, mä en nyt saa päähäni. No kuitenkin. Että lähdetään testaamaan, millainen herkku nyt on sitten kyseessä. Tämmönen tuli. No, katsotaan. Että tämmönen. Näkyy. Tämmönen ihme semikuutio, joka on pyöritetty jossain valkoisessa. Ja onko toi sitten tomusokeri tai vastaan omus? No, lähdetään maistamaan. Makeaa ainakin se on, että en tiedä, kyllä siinä semmonen pieni hunajan maku on ja mä en nyt tosiaan saa päähän, niin mikä marja se oli, mikä siinä luki. Et en oikein pysty erottamaan sitä makua tästä, mutta hunajalta ainakin maistuu, että ja sitten tää päälliosi on, en oikein tiedä, tomusokeri se kai nyt sit on, että aika makeeta ja itse asiassa jopa vähän ällömakeeta, en mä tiedä kyllä. Tämmöistä ei kyllä ihan mielellään niinku isoja määriä syö, mutta toisaalta tämä onkin tarkoitettu vieraille herkuksi, että tuskin näitä nyt on niinku sellainen monta per henkilö niinku tarkoitettukaan, että tietenkin tämmöinen alkuherkku silloin kun joku tulee vieraisille, niin tarjotaan, luulisin. Kun mä yritin googlettaa tästä vähän tietoa, niin ainoa mikä löytyi oli lokun. Tällainen turkkilainen herkku. Niin, tää on kai samaa, mutta nyt tässä on niinku, että ei se vissiin olekaan loppujen lopuksi mikään kreikkalainen, vaan ihan turkkilainen juttu. No. En tiedä. Ihan hyvää on. Mutta tosiaan vähän turhaa ällömakeeta, että ehkä se on se hunaja, joka tekee sitten tämmösen ällömakeen, mutta en tiedä. Ihan sen hyvää. Ostakaa omalla vastuulla sit, kun joskus Kreikassa käytte. Ja sitten tähän vielä tämmönen niinku viimeinen tämmönen lisäjuttu, mikä se toinen juttu, mikä nyt sain tässä tai mikä me saatiin tuolta äidin reissulta tuliaiseksi, niin tämmönen 2015 vuoden minikalenteri, joka saatoi magneetilla kiinni tuohon jääkaapin oveen, niin ei siinä mitään. Tää on pieni, mutta sit tässä on vaan hyvin hämmentävää toi tää aihe. Kiitos paljon äiti. Mä en tiedä mitä sun päässä nyt oikein liikkuu, kun sä päätit tämmösen meille hankkiin. Mutta en mä kehtaa näyttää näitä kuvia tässä, vaikka ne onkin semmosia vähän semmosia vaasikuvia, mutta liian häröä YouTubea kuitenkin, että en kehtaa, mutta kuitenkin aihe tuli selväksi ja
Äiti, en olisi uskonut sinusta. Ja mä tiedän, että sä näet tämän videon vielä jossain kohtaa, niin en olisi uskonut. Mutta ei siinä mitään. Tää oli tämmönen lyhykäinen eka testivideo ja muutenkin. Pelivideo on tulossa. Se tulee sieltä, kun toi saa sen tosiaankin valmiiksi. Ne, jotka mua ensimmäistä kertaa seurailee ja ei ole vielä nähnyt mun tätä videoa, edeltäviä videoja, niin siinä on pientä esimatskua sille mun tulevalle pelivideolle, niin että neiltä kiinnostaa, niin menkää katsomaan. Kommenttiin saa laittaa, ootteko itse koskaan maistanut tätä Low Goomia, mitä tykkäsitte siitä. Ja tuota. Jos uusia katsojia millään kiinnostaa seurata meikäläisen elämää, niin tilatkaa kanava. Ja jos tykkäsitte, niin tykätkää. Jos ette tykännyt, dissatkaa niin tai ihan mitä vaan. Kunhan tulee jonkinnäköistä reaktioa. Tai sitten ei mitään. Ihan sama. Ei siinä mitään. Se on tältä erään Halipatsuippa.